No hei vaan. Mä ajattelin vielä muistuttaa meidän niskavenytyksen, että osaat oikein sit laittaa. Elikkä siis pää pitää ihan vaan tuoda kohti olkapäätä. Helppo venytys, sisäänhengitys ja uloshengitys on koko ajan nenän kautta. Uloshengitys päästää leuan kohti rintaa, sisäänhengitys tuo toiselle olkapäälle, kun vaihdat puolta. Pidä vähintään 6 hengitystä molemmin puolin, jonka jälkeen voit pari kertaa pyöräyttää etukautta pään olalta toiselle. Sitten toinen harjoitus, mitä meillä oli tuolilla istuen, oli siis jaloille. Eli polvet pienessä koukus, kädet voi tulla tähän viereen. Sitten aina sisäänhengityksellä yksi jalka kerrallaan nostetaan ylös ja alas. 6 kertaa. Molemmat puolet vähän kallista taaksepäin. Käytät sun keskivartalon lihaksia. Ja sitten kun oot 6 kertaa tehnyt, niin pieni lepo, kumarrut eteen alas, pää roikkuu rentona, kädet ihan rentona. Ja sitten taas tullaan täältä nyt kummatkin jalat ylös sisäänhengityksellä. Huomaan, mä kallistun taaksepäin, tekee harjoituksen helpommaksi. Oman hengityksen tahtiin, oman jaksamisen tahtiin, minnekään ei ole kiire. Harjoittelet muutaman kerran. Ja sitten kun olet tehnyt 6 nostoa, voit tehdä enemmänkin, jos pystyt, mutta aloita 6 ja sen jälkeen kaadut taas eteenpäin, leputa pää ja leputa käsivarret. Ei muuta kuin tsemppiä ja moi!